Niin se on kyllä, se on vittu, se menee kyllä. Sitä luulee, että mä en tykkää Eminemistä, sit ne saa siitä paljon puheenjohtajaa. Jepä on kyllä saanut hyvin viikolla mun mielestä. Se mielikuvitus ja mitä vittu sitä ei kiinnosta, mitä vittu se sanoo. Moottori sahaa kuolleen lapsen jotain, tiedätkö? Eminem heittää. Mä rakastan niitä Slim Shady LP:itä. Niin ja just siitäkin, että jengi niinku, just Suomi-rapissa keskittyy niin vitusti lyrikoihin ja niinku, ja sitten kuuntelee just Slim Shady LP:tä ja näitä, niin siellä on ihan vitun siis sairasta. Sairaat juttuja, niin on. Eminem sanoi ihan hyvin, että mä tuon ne jutut esille mun biiseissä, mistä te vaan puhutte friendien kanssa teidän olohuoneesta. Joo, just varmaan just se, niinku moni ei uskalla tehdä, mutta kaikki ehkä haluaisi tehdä sitä. Kaikki haluaisi tehdä sitä. Sen takia sellaiset kusipat niinku Eminem on suosittu. Kyllä. Sekin just, että sitä ajatellaan, että ei saisi kirjoittaa tommosia juttuja Suomessakaan, mutta sitähän me todistaa, niin se just me todistaa meidän omilkin jutuilla jo, että niinku kyllä sellaista juttua halutaan kuunnella ja siis että ei oo mitään rajoituksia, koska miksi taiteen pitäisi olla jotain rajoituksia? Se taiteen idea on just mennä niistä vitun rajoituksista läpi ja silleen. Just näin, toi oli kyllä hyvin sanottu. Siihen on hyvä seuraavaa sit mennäkin, kun onko ollut vaikee, vittu, tää on vähän paska, että mä oon kysynyt tuon about. Ootteko opiskellut jotenkin niinku musiikkia itse vai niinku musiikkia jossain? Vai ootteko te vaan niinku itsenäisesti opiskellut tai osaatteko muuten niinku teoriaa tai silleen? Se on vittu ainakin itse. Niin no, itse skidinä soitti kitaraa ja passoa ja rumpuja. Sit alkoi jossain kohtaa just räppää ja sit on ottanut vitusti vaikutteita näistä ja frendeistä ja Eminemistä tietysti ja mitä vittua. Niin. Mitä Roope? No siis mä oon aina käynyt jossain just rumputunneilla joskus nuorempana ja tolleen, mut sit mä niinku niihin sit niinku siihen aikataulutettuun siihen systeemiin, että pitäis aina olla jossain rumputunneilla, niin mä oon myöhästelijä. Se ei oo niinku, mä en oo sitä itse harrastamista ikinä päässyt silleen missään oikein toteuttaa siinä mielessä, että mä oon niin huono vaan herää ja tekee asioita. Niin sit aika paljolti silleen itse opiskellut, mutta onneksi niinku... Jäbä kuitenkin osaa jonkun verran teoriaa. Mut sekin, että niin, no mä oon ollut musalinjalla tai tollasen niinku just silleen, siellä oppinut. Mut mitä vittu mä oon 7. Niin sitä, että mitä se tarkoittaa nykyään oppii itse, kun sä voit mennä YouTubeen niin, ja joku opettaa sun sieltä niinku, Ehkä se on just se tavallaan niinku, että onko sun niinku joku tyyppi tavallaan, että onko se näet jotain tyyppiä tavallaan jossain ja sit se opettaa sulle. Meitsellä Hursti ja Häkkilälle shoutout. Se on vielä pystyssä bändi, mutta vähän jäis. Niin Häkkilä neuvoi meitä niinku Joensuusta asti, silloin me tutustuttiin mikserissä. Frendejä tottiin. Joo, niin se on silleen. Se opetti jotain pikamiksiä ja tämmöstä, sano mitä ohjelmia ladata ja tälleen. Kyllä. Silloin mä vittu Audacity. Kyllä, vittu Audacity. Sieltä se on lääntelee. Mikseri Audacity, motherfucker. Shout out. T-Bonein mikki vittu. Mut kyllä räppi on todellakin ainakin varsinkin semmoista sparrausta silleen niinku ainakin omasta mielestä. No ehkä siis se freestyle-kulttuuri vielä niinku tosi paljon. Et siinähän niinku kehittyy niinku mulla on niinku friendin kanssa ite niinku et just et heittää vaikka koko illan jotain paskaa, että sit siinä niinku kyllä niinku kyllähän siinä alkaa jossain vaiheessa menee vaan paremmaksi sillä. Kyllä. Niin. Jäbälä sipsit loppuun. Mitkä on omat vahvuutesi niinku tossa musiikissa ihan silleen, niin, omat vahvuutesi, mitä näkisit silleen, että mikä on semmoinen sun niinku juttu, mikä erottaa sit muista? Oh my god. Sulla on niitä ihan vitusti. Joo, toi mä niinku... Ehkä tää on vaan se, että sä luettelee niitä kaikkia. Tää on soittanut bändiä, opettanut laulua ja kaikkea, siis ihan multitalentti.
Kerrankin mä kehoin sua, kato. You make me blush. Okei, mä oon muuta. Ja mä oon ihan hermo, katsotaan tätä. Ihan puristeltu lytty, no niin. Palautus maan pinnalle. Niin, joo, no varmaan lauluääniä ja tommoset. Ja kyllä mun on pakko sanoa, että varmaan melodia tajuäijällä on myös ihan himmeä. Niin. No siis tommoset asiat. Onks teillä jotain? Meitsillä on noin melodiat ja sitten räppi ja se rimmailu just siinä. Ja no, itse sanoisin Jususta, että äijä on yksi hullumpia multirimmaajia. Mä en tiedä mitä mä sanoisin, niin mä menen tuolla. Joo, multirimmaa. Kyllä. Mä yritän kirjoittaa itse yleensä sellaisia riimejä, mitkä yllättää, että sä et osaa odottaa sille, että täällä kuulostaa perusriimiltä, mutta sit se ei lopu, se riimin päät ei tulekaan siinä kohtaa, missä luulet. Huijaa sua. Nyt on hyvän näköistä tää matsku. Sit mitäs seuraavat? Se on... Monta kysymystä. Ei oo enää montaa, nyt alkaa olla aika lopus. Käy nopeeta. Se oli joku vittu, että tuutko taloudellisesti toimeen? En. En kelmaa. Ei voi. En kans tuu, että Kela laittakaa vittu lisää niin Tää voi lähettää kans Kelaa. Kattokaa näitä kenkiä, näitä vittu taaraset vittu. Kyllä ne kengätkin saa. Puhelin. No ei. Toimeen tullaan. Onks teillä... No joo, mä en tiedä. Mun mielestä te vastasitte niin paljolti tähän kaikkiin niinku kysymyksiin, mitä mulla oli, niin mun mielestä tää on tässä. No niin, ei mitään, kiitos. Oli Tosi jees ja ilma, noin. se on meidän vanha dogi. Chill. Mut joo. Kiitos. Kiitos.